kavereita paljon ja no, tanssi on muuten tosi hauskaa ja sillä. No täällä on paljon mun kavereita ja tää oli kiva vaihtoehto. No, mullakin oli silleen, että täällä on kavereita, just tää jats kautta diskotanssi on silleen, että se on liian vaikea tanssi. No kun mä oon ennenkin harrastanut tanssia, se on ollut aina kivaa ja just sen takia, kun täällä oli tosi paljon kavereita. Joo, mun mielestä täällä on tosi hauskaa ja kaikki ketteryys ja notkeus kehittyy samalla. Joo. Kyllä tää on ihan kiva. Joo. Joo, täällä on tosi hauskaa. Joo, mä joskus pienempänä harrastin jotain satupalettia ja semmoista ja sitten oon mä käynyt tätäkin kurssia jo aikaisemmin. Joo, mä oon joskus pienenä ollut kans jossain satupaletissa. No joo, mäkin just pienenä harrastin jotain satupalettia ja sitten joskus muutama sit sellaista tanssia, missä oli paljon eri tanssilajeja sekoitettuna. Joo, pienenä mä aika usein harrastin just jotain satupalettia ja tätäkin jatsia mä oon joskus harrastanut ennen. No ehkä just kaverit ja se, että no, tanssi on vaan tosi hauska harrastus ja niin. No se, että täällä on tosi kiva henki ja sit täällä on, siellä on kiva tehdä kaikkea. No just silleen, että tanssi on sellainen taiteellinen urheilulaji ja se ei ole niin kilpailuhenkinen kuin muut urheilulajit. No just se, että on hauska ja oppii kaikkea uutta.